Moi vaan kaikille, me pelataan nyt jotain peliä. Ja sen nimi on Call of Duty Hunter. Ja muthan kaikki tuntee YouTubesta, mutta en voi nyt sitä julkisesti sitä YouTube-nimeä sanoa. Eikö niin? Niin. Minulla on 34 000. 34 tilaajaa. Oi että, mitä mun silmät näkee. Mä näen. Odota. Nyt käy tätä. No niin, typerys. Minä kuoppiin. Siellä sattuu pärjää hetken. Miksei? Mikä on toi sun nimi? Ja kato mun... Dino. Sun nimi on gay. Look at this man, satana Elia. I am dumb. Onko sulla damakehäkki? Oi, lähde vaan peliä kuvaa muuta. On damahekki, jos se laitetaan. Wow! En mä tiedä häkätä tätä enää. Sitä on 2 bossia. Siksi et tiennyt, että on 2. Joilla ei niitä silmä. Se ei käy paljon. Mut se... No oikeastaan on mobit aika paljon. Yli 18. Siitä kun alat vetää niin aika hävitsili. Se et vielä enempää tavatia. Se on täysin puolesta. Et sä saat damakehäkkiä? Osaan. Niin sä tee sitä. Muutu näkymättömäksi. Se näkee ne silti. Miksi lähtee tänne? Nyt kun näkee sitä näin paljon. Tää on hieman 104 hengen. Eikä aika me tapaa sitä. Ai sää. Mäkään. Jos lähtee se sikanan levyä pois. Kyllä mä tiedän, se ei ollut 103. Sori, nyt sä oot löynyt 103. Älä yski. Jos mietin. Mistä se tehdään? Minä näytän. Jos haluatte tietää, niin minä olen opettanut kaikki tämän. Vaikka tämä ase. Siis vaikka tämä. Sitten tehdään näin. Laitetaan 259. Shut up! No. Yes. Siihen. Oho, tää kriippeli jalka lähti. Marias. Anna mä. You are shit. No. Mikä ton? Mitä nyt tein? Look at this. Euroa tähän käteen.
Mä haluan mennä koittaa. Niin. Eikä se tulla kreeppaanilla vielä. Creeper. Eli minä teen tälle minun kaverille MC Apple Pöölle uuden intro. Tää jalkaa vähän. Taipuu tänne asti. I'm DM. Niin, älydamage. Miten paljon nää kestää tätä? No haluatko nähdä? Eli mistä on? Yhden isku. Noi bossitkin kestää vain yhden isku. Vetää. Ei. Kuoli. Tänä päivänä. Joo. Eli tämä video loppuu tähän. Kiitos, että kärsitte mukanamme. Se oli MC Apple. Moi.